Moi, mä oon Frankenstein. Moi, mä oon Cinderella. Ja mä oon Pässi. Ja nää on aivan uudet tulokkaat täällä meidän maatilalla, tuon Britnin kavereita. Joo, kato, mä oon ainakin ihastunut näihin karvasiin kiveksiin, mitkä täältä löytyy. Ja ainut mikä tässä on niinku häijyä on se, että katso, kun näillä veitikoilla on nuo palluruuset vielä talles, mutta Britnin raukalta ne on pienenä leikattu, niin siinä saattaa tulla joku sellainen kateellisuusreaktio vai mitä? Ootko sä käynyt esittelemässä Britnille sun? Ootko käynyt esittelemässä Britnille sun palluruisia, ootko? Hei vitsi, mä tiedän. Sitten kun täällä kasvaa vähän vielä lisää nuo karvat tuossa kassien ympärillä, mä kerin ne ja mä teen sitä itselleni hanskat. Sympin kasseista ei ainakaan mitään hanskoja tehdä. Sitten tehdään pipo. Kaulaliina. Cindy, etsi Frankenstein. Et yleensä niin on sellainen tapa, että jos toinen on niinku, toinen on piilossa tai ne häviää toisiltaan, niin ne rupeaa määkimään tällä näin, antaa koodeja. Nyt ne on ihan hämilläiset. Ei mun paidalla. Se on vähän niinku kun meidätkin erottaa, niin oikein tiedä, että mitä tekee. Niin no, ja sitten kun me lyödään yhteen, niin sitten ei oo enää yhtä aikaa. Niin meillä ne puolikkaat aivot niin kompensoi, niin kumoaa toisensa, ei oo jää mitään. Tuolla ne sentään menee yhteen.